Täällä Mira Aatren, siis uuden Viron parin Aatren tällä kertaa esitellä teille. Ihan vähän mukaan luottaisin tosi lyhkäisesti. Sen hiljaisen käytävä, että mä uskallan aloittaa täällä. Niin se tosiaan näkyy koulua ulkoa päin. Kohta paremmin. Porraskäytävä vain. Ei tätä se kuitenkaan kiinnosta. Tuolta näkyy sitä dietsikkalukkaa. Niiden nimiä. Koulusta. Oppastöitä. Ei vaan alakerrassa, siellä manteli. Nyt semmonen pieni kokki. Siinä. Sanon Amille. Ovikello sinne yritykseen, mistä voi ring ring ottaa ovikelloa, kun sit ei oikein muuta on. Erittäin lyhyt käsittely Starin ammattia aikuisavistosta. Prinsessat, joilta mä näytän vielä tien nime. Sitten on lyhykäisyydessään siinä. Niin, ja tuolla ravintolakokki, eli siis koulun ravintola, jos mä saan sen kuvaa. Tuolla on, sinne pääsee kuka vain. Syömään. Täällä taas paistaa. Hei, nyt mä tiedän. Mä näytän teille tätä koulun kartta. Jos mä saan tämän. Oh.